Tyhjä. Tää öljy. Ei se oo öljy. Tää on tyhjä. Öljy, sitä toista. Tää on tyhjä. Se toinen puoli. Lipponen on kyllä hieno mies, kun se harkit tonta hommia, että se mutta jos ottaa tekkyyn, se ei tee. Nyt! Jumalauta! Sitten ihan oikeesti tulet ja tupakat ja muut niin sammututtaa ja... Et pane vittu! Et pane vienestä! Lippo on tullut mutta uintikeikka. Me on nimittäin ihan yhtä lähellä tässä satana kuin sinäkin. Hei! Joku hornet. Entä sitä ympärisestä Niin ja se pitäis vittu yhdestä kohdin, niin ei se välttämättä. Ei iske tänne sille roiskuu. Vittu, Jari on Anna sitä lisää! Tää kaikki vaan! Käsoli! Reke verran! Ei tää paha tipalla. Eikö tupakan natsa sekkaan vaan? Niin ja se pitää. Ei saa! Taakse pois, perkele! Ei vittu! Älä voi olla vettä! Asennetta saatana!